Tervetuloa takaisin AOPorin pariin. Mä oon Akseli. Ja mä oon Veikka. Ja tänään me ajateltiin kertoa muutamia esimerkkejä meidän laillisista ohjelmoinneista, että mitä pystytään tekemään. Kyllä, tämähän on vaan hyvin pieni lista, mutta tässä käydään vähän erityylisiä, vähän mielenkiintoisempia esimerkkejä läpi. No, tässä on jo tosiaan muutamat tämmöiset, ei välttämättä ehkä erikoisempia, no tässä on erikoisempia ja ihan tämmöisiä tavisautoja ja kaiken näköistä. Just näin. Me haluamme aloittaa tosiaan AP APRn kanssa yhteistyö, ja se käytännössä tarkoittaa, että meiltä salallisesti ohjelmoituina niin tota, VAG-pensa-autoja sekä muutamia diesel-mallejakin jopa. Lähtökohtaisesti jo ainoastaan tätä pensoja, mutta on siellä pari, pari diiseliä, mitä ollaan, ollaan nähty, että onnistuu myös niiden muutoskatsastus. Kyllä, just näin. Tota, käydään tässä vaikka silleen, että meillä on joku hieno esimerkki, sitten joku perusperheauto, vähän joku kalliimpi yksilö ja yksi tiiseli ja sitten vaikka City oli vielä loppu. Öö, mitäs, mikä oli hienoin auto sun mielestä, mitä löytyi tota APRn listoilta? No, mä laittaisin ehkä r Audi. Ne on kyllä aina nättejä. Se on. Se on tällä koneella, niin ne äänet, on kyllä pirun, pirun äänet niin. tuota, siitäkin saa aika hyvin 540 heppaa vakiona, 540 nyt on niin vääntöä, ja siihen saa aika hyvin, että noin 95 heppaa lisää ja 30 nyt on niin vääntöä, Et yhtäkkiä se onkin 630 heppane, heppane R8, että kyllä semmoinen liikkuu ja aika mukavasti. Kyllä, Just näin. Ja mikä tärkeintä, niin sen saa liikkua noin mukavasti laillisesti. No sen, sen nimenomaan, sen nimenomaan. Kyllä. Äh, miten sitten, jos miettii tämmöistä yleistä perheautoa, mitä varmaan Suomessa myydään ja varmaan omistetaankin tällä hetkellä eniten Skoda Octavia? Joo. Itse asiassa ennen kuin tämä lakiuudistus edes tuli, niin ollaan tässä vuosien aika tehty todella monta näitä 2.0 TSI-koneellisia, varsinkin näitä Skoda Octavia RS-malleja. Ja, ja, on ollut myös totta kai Volkareita, Audia, mutta näistä Octavia RS-malleista niin 2.0 TSI, tämä 245 heppainen, mikä on sen mallisarjan tehokkain, niin siihenkin saa vähän vajaa 80 heppaa lisää, että siitä tulee semmoinen 330 heppainen. Ja vähän siinä nousee 80 nyt, niin 370 45 puoleen. Et kyllä semmoinen aika hyvin kulkee, semmoinen, mitä sanoisi, semmoinen lätkävaijan mm. oktaavia, niin kyllä. kyllä se aika nätisti alkaa liikkumaan. Ja. Kyllä, koko kansa autolla, tai auto. Kyllä. Joo, mutta se on hyvä auto ajaa, ja vielä kun siellä laittaa softan kiinni, niin siitä tulee aika vielä ripeämpi, niin se on kyllä tosi kiva. Joo, tuota, siksi säkin olet varmaan noita listoja tuolta katalla, että mitä kaikkea pystytään tehdä, niin huomasin vaan, katoin sivua silmällä, kun noita yhdessä käytiin läpi, niin sä olit näitä näitä porsseja. Löytyykö sieltä mitään mielenkiintoista? Kyllähän sieltä löytyy aika paljonkin mielenkiintoisia porsseja. Tietenkin se on vähän budjettikysymys, että nyt mennään vähän jo arvokkaampiin autoihin, mutta jos sieltä ottaa jonkun yhden esimerkin, mikä voisi tässä toimia hyvin, niin 911 Carrera kolmen litran koneella, siihen saa tehty aika hyvin lisää tehoa. Et siitä löytyy vakiona 370 heppaa, mutta sitten siihen saa tehtyä vähän reilu heppaa lisää, niin siitä saa semmoisen 475 heppasen. Tota, sen jälkeen 450 newtonista, niin 150 newtonia melkein lisää. Eli päästään noin 600 newtonia. Tähän siis menee niin kuin ihan sun tuloluokkaan. Tämä menee ihan täysin, kuten tästä voi varmaan päätellä muutkin autoviritysala yrittäjät, niin tällä hetkellä Porschea ollaan katsomassa. Joo, kyllä, kyllä aivan varmasti. Niin kuin niin sanotusti business is booming tällä alalla. Jos melkein näin sanoa. Tota, miten sitten? Täällä yllätyksenä, meillä on puhuttu siitä, tai me, niin kun meidän oletuksena oli, ja kun niin kuin yhteistyötä yhteistyö tekemään, niin hekin puhetta he on kestynyt pääasiassa bensoihin, mutta sieltä löytyy myös muutama diiseli. Ja suomalaisille aika suosittu malli. Audin Q5, SQ5. Joo, sieltä löytyi tämmöinen SQ5, kun on öö, kolme litran TDI, mm. niin sanottu bitti, eli BTDI, niin siitä löytyy myös tämmöinen päästömitattu ohjelmointi, mikä on siis täysin laillinen ja saa muutos katsastettua. Kyllä. Niin se oli aika, aika sinänsä yllätys, kun semmoinen, kun tosiaan APR itsekin sanoi, että niille ei oikein ole näitä tuviraportteja mm. dieselautoista, mutta löytyi sieltä kumminkin kumminkin sitten SQ5. Ja on siihen myös itse asiassa q siihen perus yhden ahtimen malliin. Oliko se nyt 245 heppanen? Niin Joo, se on oli. Ulkoa. Niin siihenkin kyllä, vaikka 258 en. Voidaan tarkistaa myöhemmin tai laittaa tähän, mutta siihen kuitenkin perus 3 litran TDI ei, ei tarvitse olla SQ7, vaan ihan litran Q, 5 vaan 3 litran Q5 senkin TDI-koneeseen. Niin Siihenkin Löyt. löytyy, löytyy ohjelma, mikä pystyy muutos katsastamaan. Mutta tähän SQ5 313 heppainen bitti, niin siitä saa A-perran softalla noin 60 heppaa lisää, että semmoinen 370 heppaa ja vääntöhän siihen tulee sitten mukavasti 110 nyyttä, niin että sitten ollaankin siellä yli 7500 nyyttä korvilla, että noin 760 nyyttä. Ja tämä on tosiaan, kuten nämä kaikki muutkin, niin saadaan muutos katsastettua. Kyllä, siitä rupeaa tulee jo ihan sähäkkä peli sen jälkeen. Kyllä, kyllä. Öö, Sitten on nyt huomannut, että on alkanut kadulla liikkuu, no sitimaasturit, katumaasturit on ollut trendi jo pitkään, mutta on Seatti vähän ottanut uutta askelta ja muuttanut itsestään Cupra-nimisen brändin öö, ja sieltä Formentor, niitä on alkanut Suomessakin näkymään, öö, mä oon joskus sitä ajanut jossain ulkomaanreissu ollut vuokra-autona, yllättävän mukava ja sähäkkä peli, Tota, itse asiassa vakionakin taitaa olla pienet tota, ö, Banksit sieltäkin löytyä. <laughs> Että tälleen siellä saa sitten naapureita ärsyteltyä niillä. Mutta tota, sieltä 2 litran TSI, neliveto, niin 310 hepa versio, niin siihen saa tota, 75 heppaa lisää. Eli päästään 385 heppaa ja 400 newtonista 480 newtonia, eli nopeammatiikalla 80 newtonia tulee lisää. Tämä on tällä kuuluisalla EA883 generaation koneella, ja näitä löytyy ihan VAG-konsernin monesta eri autosta. Kyllä, ja just tämä, että vaikka me tässä jaksossa nyt käytiin ehkä enemmän läpi näin autokohtaisesti, tälleen aika nopea jakso tulee tästä, mutta vähän et pääsee tähän äh, kiinni, että minkä tyylisiä autoja voi tehdä, niin näitä voi vähän myös miettiä ehkä järkevämmin siltä kantilta, että käytännössä, en uskalla nyt sanoa, että kaikkiin, mutta suurimpaan osaan VAG 2.3 litrasta TSI-koneista niin saa ohjelmia. Toki myös siellä on paljon pienempiä yhden litran, ö, olisiko ollut Volkarin pooloon yksi litrasesta tota, koneesta lähtien näihin ihan isompiin tota, yli viisi litraisiin tota, <laughs> moottoreihin. Niin aika laaja kirjo on ohjelmia kuitenkin niihin tehty. Kyllä, kyllä. Ja jos on epävarma, että löytyykö sun autoa, niin – ei muuta kuin sähköpostia vaan meille, niin me katsotaan. Kyllä, just näin. Hei, tämä on nyt jatkoa sarjalle tästä, kun aloittiin Trafikomin kanssa tosiaan podcasti. Se on tullut pari jaksoa aikaisemmin. Käykää katsoa se, niin ymmärrätte tämän lakiuudistuksen tarkemmin Trafikomin kannalta. Siinä käytiin läpi myös paljon harrastajien kysymyksiä, niin sitten ehkä tämä on semmoisen vähän helpompaan muotoon pureskeltu, tämä lakiuudistuksen esittely siinä. Sitten ollaan myös käyty vähän läpi. Tota, viime jaksossa sitä, että miten tämä laillinen ohjelmointi oikeasti tehdään Suomessa. Ja nyt näitä, ja meiltä löytyy tosi paljon lisää myös meidän blogin puolelta autohjelmointi.fi. Ja sitten näitä videoita ja podeja tullaan tekemään jatkossakin täydellisen tahtiin lisää. Kiitos kun katsoit videon. Nähdään seuraavan videon parissa. Kiitos.